No niin, moro vaan kaikille, se on Jerku täällä ja hei, tänään pelataan vähän Arms Racea. Mulla on uusi mikki tosiaan, hei niin paska äänenlaatu. Tosiaan päivän eka peli, joten aiemmin voi kustaa. Tai ei päivän eka, vaan olin ulkona tuossa kirjoituhan jäässä, mutta hei. Joo, ei muuta muuta. Huomenna jouluotto, jee. Mä saan vähän unboxailtavaa teille, mä kuvaan siitä videoa. Vissiin, oi saada. No niin, sieltä tulee heti päin. Jes, jes. Siellä on. Mä en saa ampua MP sit yhtä. Mä tykkään tästä tasasta vaan. En sitten niin lainkaan. Vittu. Just on jo. Läpäytään siitä. No. Joko HPt? Joo, no mulla tosiaan ei kuulu oikein mitään. Laiskuutta, niin en oo tehnyt varmaan 2 kuukauteen videoon. Ei jumala. Puolentoista kuukauden. No, mä semmonen morat, miksi se on? Siellä jää. Sieltä. Ei vittu toi. Real MVP ampuu kohta. Noniin. Vladislav. Sillä on tähtejä. Siinä on SG 553. Koetaan pelataan. Apua. Ei kyllä mene yhtään hyvin. Osuiskin vielä, niin olisi ihan jees. Oi. Perse. No. Kristiina Tsektiina. Ja semmonen tyyppi. Jaha, siellä on meidän. Mennäs vähän tosta. Semmonen totta. Oi, missä? Perkele. Oi vittu. Mä sanon morota vaan. No. Kemiin. Sitten alkaa tää spawn-killaaminen. Tää on hupaisaa. Tää on oikein kiva. Ikäinen on, että ei osu kyllä yhtään sit. Joo, tosiaan huomaan mä ehkä unboxaan vähän laatikoita kuvaa. Tälleen. Sit kun saa. Niin sitten. Unboxaan niin vähän laatikoita. Lähet hakemaan. Mä oon meinaa silukkamiehiä, sen takia mulle mitään skiniä. Hyvin kamala sit takaa tulee joku gay. Kristiina Tsektiina tulee tässä, jos mä en saa lausua. Mähän saa yhtään vielä haulikon täältä tyhmää. Sitten tää on vielä tyhmää. Vielä yksi. Ei. Toi on mun mikä tää on nyt. Eiku, onko tää vielä? Kyllä mä uskalla mennä tonne spawnin haulikolle. Ei! Oi vitsi melkein. Tuus. Ei, mitä? Pakana. Vittu, haulikolla. Onks siellä? Ei, en osu. Ei. Mä saan hakea. Ai vittu näyttö. No, täällä on joku jäbä. Elää vitsi nää mua please. Mä olisin halunnut puukottaa että. Elä! Ei! No. Nyt ei oikein nouskopaaminen onnistu. Tai koskapa se muullankaan olisi onnistunut. Kerros moraa yksi jätkä täältä. Mä pääsen tästä nopeammin. Vittu läski. Ei, älä nyt. Läs. Ei se ketään. Ai saatana, mä unohdin toi jätkä. Oma tuut sitten eteen, kun se olisi voinutkin ehkä osua. Siellä menee meidän punainen koska minne se meni? Mäkään puukottaa. Ei oikeesti, älkää stiilaiko. No niin. Nyt on hirveä deadstreakki päällä. No niin sit oikein tappaa mut. Joo ei helvetti me kustaan tää ihan kybällä. Sit kun tulee ne autos niin puhutaan pääsen mihinkään.
Miks toi ammuu? Ei! Oikeesti, paina ihan liian aikaisin kuuta välillä. Se on ihan paska juttu. Apua. Tää on paskaa se. Duel Beretas. Kiva lopu HP vetää. Oh, joo, sieltä tulee pesarista. Satana aloittelija. No. Kuole. Kyele pois. Jos haluatte matchmakingia, pyytäkää vaan näiden videon kommenteissa. Jos haluatte. Meinaan, niin mä voin kyllä kuvata. Ei oo mikään ongelma. Voi vittu, älä vaan takaa. Hei oikeesti, nyt pelottaa. Joo, onneksi et pystyy tappaa. Mä en oo sellainen niitä dual pedet, toi kokee uusiksi. Paska. Tää ei toimi mikään paskaa. Ihan hyvä asema. Mä en vaan tykkää osua sen. No niin, tehtiin ihan paras. 125 tappaa sitä etes. Pääs ainakin pistoihin näin paljon. No tosin mulla on P2, niin siis vähän 200 hyvä puuka. Hei kyllä mäkin haluun puuka äkkiä. Lokki on vissiin viimeinen ase. Toivottavasti on sulla vihollinen. Tää nyt ei mennyt oikein niinku piti. Miten mä tuun hävittä? Tämmöstä varmaan voit. Glokki, siinä on vaikeuksia, mä tiedän. Ai ja sit Aavikas tulee gaga. Perkele gaga. Tuolla en mä sitä halua saavi. Vitun kakkaa. Ei toisellakin on puukko. No niin, Glockilla mennään. Viimeiset jäbät vielä. Ei vittu, siinä on jätkä. Silloin Glockkaa. Mä oon ihan hereillä taas. Joo, se hallitseekin, mä voin paska. Et nyt stiilaa mun tappoihin. Mä oon tässä voitoskin enemmän kuin sinä. Se tekkiskaan. Niin. Mä voittaa, että... Sinä nyt! Ei toki yhtään lähellä ollut. Ei! No kolmansi. Melkein saatiin voittaa. Mut hei! Muistakaa tykkää tämän videosta. Kiitos kun katsoitte. Ja muistakaa tykkää videosta. Tilata kanavassa. Se on moro!